Siihen hevosen tekoon sä tarvit niinku tietenkin kankaan, sitten villalankaa sitä harjaa varten, kepin ja tietenkin täytevanua. Sitten kun kaava on valmis, niin siirryt vaiheeseen 1, eli leikkaat sen kaavan siitä paperilta irti ja kopioit sen kaavan tietenkin siihen kankaan nurjalle puolelle. Ja käytä siihen piirtämiseen kankaalla jotain tussia. Sitten kun sä oot leikannut ne hevosen molemmat sivut, niin muista leikata myöskin yksi semmonen pitkä kapea suiru siihen lisäksi, johon sä kiinnität sen hevosen molemmat sivut suunnilleen samalle kohdalle. Nyt kun sulla on se hevonen kokoon ommeltuna, niin seuraava vaihe on täyttö. Täytössä kannattaa huomioida se, ettei käytä ihan semmoista liukkainta mahdollista vanua, koska se on tosi ärsyttävää ja yleensä myöskin tekee semmoisia muhkuroita siihen hevoseen. Sitten kun hevonen on täytetty, niin on helppo jatkaa sitten siitä korviin. Eli leikkaat semmoiset 2 palaa, jotka on korvan muotoiset edestäpäin ja toiset 2 palaa, että sä saat sen korvaparin. Ja sitten vaan ompelet nämä sivut yhteen ja jätät sen alaosan ompelematta. Silmien ja sieraimien kiinnittämisessä on aika monta eri tapaa, mutta yksi mun suosima on kuumaliimaus, mutta osa jengistä myöskin tykkää ihan ommella ne kiinni. Silmien muodossa kannattaa kiinnittää huomiota siihen, että se yläluomi on hiukan semmoinen korkeampi kuin se alaluomi, jotta se saa semmoista ilmeikkyyttä siihen. Sitten kun sä oot päättänyt sen pituuden, niin kaksinkertaista se harjalangan pituus ja lähde vetelemään sitä siinä villalankakerässä silleen useampia kertoja, jotta sä saat semmoisen tosi pitkän nipun. Leikkaa kaikki lenkit molemmista päistä auki ja rupeat tekemään noin 3-4 harjalangan erillisiä nippuja sen jälkeen. Sitten kun sulla on kaikki nämä 3-4 langan niput valmiina, niin solmi niistä 1 langoista koko nipun ympärille. Esimerkiksi kaksinkertaisella ihan perussolmulla. Ja sitten kun ne on solmittu kaikki, niin sä oot valmis kuumaliimaamaan ne. Sä voit kiinnittää siihen ihan rauhassa kepin ja sitten esimerkiksi teipata sen. Tässä tää nyt on valmis keppihevonen ja seuraavaksi tarvii vaan kehitellä nimi ja tiedot.